puhutaan sitten asuntosijoittamisen tuotoista, niin eh, tilille tuleva vuokra on helppo ymmärtää tuottona, mutta mistä muusta asuntosijoittamisen tuotto parhaimmillaan koostuu? No, Voisi sanoa, että asuntosijoittamisen tuotto voi jakaa niin kuin just kahteen keskeisempään komponenttiin. Ensimmäinen on juuri tämä vuokratuotto, eli se vuokratulo, mitä saa tilille ja, ja sitten tavallaan siitä vähennetään kustan, kustannukset, niin se sitten tavallaan kertoo sen, että paljon siitä vuokrasta sitten oikeasti jää omaan käteen. Ja sitten toinen on potentiaalinen tuoton lähde on tämä sen asunnon arvon nousu. Ja tämä arvon nousu nähdään yleensä vähän tällaisena, mitä mä sanoisin, epävarmempana tuottokomponenttina, eli asunnon arvo voi laskea tai nousta, siihen on vaikea itse vaikuttaa suoraan markkinoilla, että mihin vaikka korkotaso heilahtaa tai mihin talous heilahtaa ja asunnon arvo sen mukaisesti. Toki sitäkin voi koittaa ennakoida miettimällä alueita, jotka kehittyy tulevaisuudessa positiivisesti, jotka kasvaa, ää, vaikka kasvavat kaupungit, tämän tyyppisiä seikkoja, mutta tähän liittyy aina enemmän epävarmuutta tähän arvonnousuun ja sen takia aika moni asuntosijoittaja, kun lähtee miettimään asuntosijoittamista, niin lähestyy tätä asuntosijoittamista nimenomaan sen kautta, että minkälaista vuokratuottoa on mahdollisuus saada. Miten tätä tuottoa voisi sitten ihan konkreettisesti laskea? Tässä näkyykin sopivasti tuo vuokratuoton laskukaava. Eli vuokratuotto lasketaan sillä tavalla, että asunnosta kuukausittain saava vuokra, siitä vähennetään hoitokulut, mitkä menee taloyhtiölle, sitten kerrotaan se 12, eli vuoden kuuka- niin monelta kuukautta kuin vuodessa on. Ja sitten tämä tuotto suhteutetaan siihen, että mikä sen, mikä sen, asunnon, asuntoon sitoutunut pääoma on, eli mikä on se asunnon arvo, varainsiirtovero, jos sen on joutunut maksaa ostaessa, ja sitten vielä ehkä varautuminen tiettyihin remontteihin. Ja tätä kautta me saadaan, saadaan prosenttiluku sitten, joka kertoo, että mikä sen asunnon vuokratuotto on. Tässä on niin yksi pieni mutta, eli tämä on hyvin tämmöinen, mitä mä sanoisin, optimitilanne, missä oletetaan, että me saadaan tosiaankin vuokrata aina 12, kertaa vuodessa, ja vuokranmaksussa ei tule ongelmia, mutta todellisuudessa vuokratuotto, ää, alueella, missä vuokratuottoprosentti tällä nopeasti laskettuna on tosi suuri, niin siihen liittyy se pieni mutta, että sitä välttämättä vuokraa ei tule siltä 12 kuukaudelta jos vaikka opiskelija lähtee sitä asunnosta toukokuun lopussa ja sen saa vuokrattuukin vasta sitten elokuun ensimmäinen päivä, niin on ehkä hyvä huomioida tietyllä paikkakunnilla, jossa vaikka vuokra-asuntojen kysyntää on vähän vähäisempää ja laskee vaikka varmasti sen varaan, että se vuokratulo tulee vaikkapa tilille 11 kertaa vuodessa, niin tällä tavalla voi vähän huomioida tämmöistä turvallisuutta. Yleisesti vuokratuotto, Voisi sanoa, että vuokratuotto on yleensä korkeampi sellaisilla alueilla, missä myös riski on vähän suurempi, vaikka löytää sitä vuokralaista. Eli näillä alueilla myös yleensä vuokrat on korkeita suhteessa näiden asuntojen hintoihin. Sitten taas suuremmissa kaupungeissa, missä, missä tota asunnot on aika arvokkaita, niin, niin täällä tämä vuokratuotto voi jäädä taas vähän pienemmäksi, mutta sitten taas toisaalta niin vuokraanta ja ehkä nukkuu yönsä vähän paremmin, eli on todennäköisempää, että siihen asuntoon löytyy helpommin uusi vuokralainen. Vuokratuoton ohella asuntosijoittajat puhuu paljon kassavirrasta, ja moni sanoo tavoittelevansa positiivista kassavirtaa, joka kuulostaa lähtökohtaisesti myönteiseltä, mutta mitä sillä niin kuin, tarkkaan ottaen tarkoitetaan? Hyvä kysymys. Kassavirta tarkoittaa, voi sanoa yksinkertaisesti sitä, mitä kuukausittain tilille jää tai, tai ei jää. Eli kun vuokra tulee tilille ja sen jälkeen siitä ää, tavallisesti asuntosijoittaja on aina ottanut lainan asunnostoa, eli lähtee tämä laina lyhennys ja sitten lähtee siihen liittyvä korko pankille ja sitten lähtee taloyhtiöille hoitovastike. Ja se, mitä vuokrasta näiden jälkeen jää tilille, niin puhutaan, että se on tätä kuukausittaista kassavirtaa. Ja jos sinne jää joka kuukausi tämmöistä, voisiko sanoa, pientä ekstraa ja pientä puskuria, niin silloin puhutaan, että positiivista kassavirrasta, ja silloin aika usein myös tämmöinen ilmaisu, että, että asunto pyörii vähän niin kuin omillaan, mm -hmm. eli se vuokralaisen maksama vuokra riittää kattamaan nämä hoitokulut ja lainan lyhennykset korkoineen, niin tätä tarkoittaa positiivinen kassavirta. No sitten joskus asunto tuottaa myöskin negatiivista kassavirtaa, niin onko siinä tilanteessa se sijoitus ollut epäonnistunut? No tämä on ehkä sellainen, tämä on tosi hyvä kysymys. Eli tämä kassavirta ei suoraan kerro sitä, että onko se sijoitus hyvä vai huono, vaan tämä kassavirta ehkä liittyy enemmänkin tähän asunnon rahoitukseen ja kuinka sen on, on ratkaissut. Eli esimerkiksi jos asunnon on ostanut vaikkapa kokonaan ilman lainaa, on vaikka perinnön ja sijoittanut se asuntoon, niin silloin tämä kassavirta yleensä on, on tota, ää, positiivinen. Ja sitten mitä enemmän taas on lainaa ja joutuu maksamaan kuukausittain myöskin pankille sitä asunnosta, niin sitten se herkemmin voi kääntyä se kassavirta myös negatiiviseksi. Tai jos laina-aika on vaikkapa lyhyempi, verrattuna, että laina-aika on pidempi. Eli voi sanoa, että meillä voi olla kaksi identtistä asuntoa, joista voi saada ihan samanlaista vuokratuottoa. Mutta miten tämän asunnon rahoituksen on järjestetty ja minkälaisilla ehdoilla, niin, niin se vaikuttaa siihen, että millainen se Kassavirta siinä on, että onko se positiivinen vai negatiivinen. Positiivinen kassavirta, niin siinä ehkä ajatus on sellainen, että se ajatellaan, että se on niin asuntosijoittajalle niin turvallista sijoittamista, että se pyörii vähän niin riippumatta siitä omasta taloudesta, mutta vaikka kassavirta olisi negatiivinen, niin se sijoituskohde voi olla ihan siis tuottoisa ja hyvä, mutta se vaan tarkoittaa, että silloin täytyy olla omassa taloudessa sen verran niin kuin puskureita tai mahdollisuuksia säästämiseen, että pystyy vaikka niitä lainan lyhennyksiä hoitamaan sitten sitä omasta taloudesta kuukausittain. Eli suoraan ei tarkoita sitä, että olisi huono tai hyvä sijoitus, mutta on hyvä tiedostaa että tähän rahoitukseen liittyvät nämä kysymykset. Eli itse asiassa parhaiten avautuu kokeilemalla tämä kassavirran merkitys. Eli esimerkiksi sijoitusovi.comin sivustolla on sellainen laskuri, millä ainakin itse tykkään aina välillä leikkiä, eli ottaa jonkun asunnon, katsoa arvioi sille jonkun vuokran, sen jälkeen voi myös vaihdella näitä rahoitusratkaisuja, että jos vaikka mm. ottaa vähän pienemmän lainan versus isomman lainan, eli isompi versus pienempi velkavipu, mikä on korkotason vaikutus ja vaikka lainaajan vaikutus eri skenaarioissa siihen kassavirtaan. Eli kokeilemalla ehkä parhaiten hahmottaa, että mistä eri tekijöistä se kassavirta sitten muodostuu positiiviseksi tai negatiiviseksi. Joo, kiitos. Hyvä vinkki, että si siinähän sitten oppii, kun näkee ne numerot filminä silmiensä edessä. Ja pystyy helposti vaihtelemaan niitä niitä muuttuja, että vaikka et just näillä laskurilla iso suositus. Tämä video on osa Sijoitusoven ja Suomen vuokranantajien tuottamaa Onnistu asuntosijoittajana!-videosarjaa. Katso sarjan kaikki videot ja lisää tietämystäsi asuntosijoittamisesta. Jos haluat nähdä lisää tämän kaltaisia videoita, tykkää ja ota sijoitusoven kanava seurantaan.